Tänään mä aion testata, että pitääkö sellainen väite paikkaansa, että kurkku ja sokeri maistuisi samalta kuin vesimeloni. No siis kieltämättä, kyllähän näissä jotain samaa on, että tästä kurkusta tietenkin puuttuu vaan se punainen väri, mutta entäs se maku? Eli ekana pitää maistaa tietenkin tätä vesimelonia, että on vähän niinku vertailupohjaa, joten tosta tällainen yksi palanen. Nom. Vesimeloni on aina tosi hyvä ja tosi makeeta, mut sitten se kurkku. Tää on kyllä vähän epäilyttävää, mutta antaa mennä, eli tästä näin dippaillaan tohon sokeriin siis. Ja tässä on nyt kunnon dippaukset käynnissä ja tästä menee. Kiinni jäitte! Tämä on valhe! Kurkku ja sokeri ei maistu missään nimessä vesimelonilta. Oikeesti!